Kiitos. Kiitos Isä. Kiitos Jeesus. Kiitos mihin sun kädet kykenee. Kiitos, että me saadaan katsoa sinun käsiisi. Ja sinä annat meille kaiken ja sinun käsissäsi on muuttava voima. Sä annat kaiken ja sä muutat meitä ja sitä, mitkä ei ole mitään, niin sinun käsissäsi se muuttuu arvokkaaseen käyttöön ja arvokkaaseen työhön, niin kuin savevalaja astia. Anna Herra tässä ja antaa yhdessä, että sä opettaisit nyt tämänkin seuraavan kasvin kasvilajin kautta jotakin siitä, mitä sinä olet ja mihin sä pystyt ja että mikään ei ole sulle mahdotonta ja että mikään ei ole sulle liian halpa-arvosta ja että ja sä haluat ruokkia kaikki, antaa runsaasti ja tosiaan rukoilet, kukaan ei ajattelisi, että hän on jotenkin liian vähäinen, liian halpa-arvoinen, vaan että jokainen saisi todella ajatella ja ymmärtää, että Jumalan käsissä on niin kuin kaikki ja Jumala on se, joka kaiken tekee ja hänen käsissään kaikki voi muuttua ja muuttua arvokkaaseen käyttöön Jumalan valtakunnan työhön, saada olla niitä astioita Jumalan valtakunnan työssä. Opeta Herra jotakin tämän seuraavan asiankin kautta. Jeesuksen nimessä. Amen. Eli täällä on nyt jotakin semmoisia henkilöitä, jotka ei ollut tässä vielä aikaisemmin tällä viikolla kuulemassa tästä tämmöisestä sarjasta, jossa on käynyt läpi 7 eri kasvia tai niistä nyt ei vielä ole käyty 7, mutta tässä on kuvina vehnä, ohra, viini, köynnös, viikuna, granaatti, omena, oliivi ja taateli. Ja nämä on mainittu 5. Mooseksen kirjasta 8. luvussa. Siinä kerrotaan siitä, kuinka Jumala vie oman kansansa tämmöiseen runsautta kasvavaan maahan, joka hyvään maahan, vesipurojen ja lähteiden maahan, jossa vettä kumpuaa maan uumenista, laaksoista ja vuorilta, vehnän, ohran, viiniköydöksen, viikunapuun, granaattiomenapuun, oliviöljyn ja hunajan maan. Ja tässä on käyty nyt läpi, ei järjestyksessä vaan ihan vähän miten sattuu, niin vehnä, viikunapuu ja oliiviöljy, mitä ne kertoo Jeesuksesta. Mitä ne kertoo Jumalasta, minkälaisissa yhteyksissä Raamatusta on niissä mainittu ja nyt tänään on sitten ohra. Eli ohra on näistä kasveista varmastikin tämmöisen niin kuin vaatimattomin, halpa-arvoisin. Se on sitä käytetään vehnän tapaan, leipänä. Raamatussa puhutaan ohraleivistä, mutta se on halvempi, halvempi vilja. Se on aina ollut semmoista niin kuin köyhien ravintoa, siksi kun se on halvempaa. Se on vaatimattomampi kasvuolosuhteidensa suhteen ja se ravintoarvo on huonompi kuin vehnällä. Ja ne leivontaominaisuudet on vähän huonommat. Siitä tulee kovempaa leipää, se ei nouse sillä lailla kuin vehnä ja ei ole ehkä ihan niin ravitsevaa. Suomen kielessä kun on tämmöisiä sanoja, kun kävi ohraisesti tai otti ohraleipä, niin todennäköisesti ne tulee sellaisesta ajasta, niin kuin, että käy huonosti köyhyyden aika tässäkin tilanteessa, joku nyt olisi voinut sanoa, jos olisi lihallisesti ajatellut, että nyt otti ohra leipä, kun täällä koksahtelee vähän paikat, niin otti ohra leipä. Mutta nyt me tässä kuulemme, miten Jumalan käsissä tämä ohra leipäkin on hyvin, se ei olekaan niin huono asia, mutta niin kuin se on sillä jotenkin sellaista niin kuin köyhyyttä, hengellistä köyhyyttä tai sellaista inhimillistä
tuossa viimeisessä ihmisen osuus, vajavaisuus, heikkous, köyhyys, semmoista niinku, mitä se kuvaa, että ei niinkään jumalallisia ominaisuuksia kuvaa tämä ohra, vaan nimenomaan semmoista ihmisen osuutta, ihmisen puolta, vajavaista, heikkoa, köyhää. Ja ilmestyskirjassa, nyt vielä vaan Raamatustakin, tämä, mistä voi päätellä muun muassa, että vehnä on eläisin sohraan niin kuin halvempaa kuin vehnä, niin ilmestyskirjassa kerrotaan tämmöisistä ajoista, joissa viljan hinta nousee pilviin, niin siinä sanotaan, että koiniksmitta vehnää yhdellä denaarilla ja 3 koiniksia ohraa yhdellä denaarilla. Eli koiniksmitta on semmoinen, tarkoittaa, se on noin litra ja ihmisen niin kuin viljan päivä annos, ja sitten taas denaari on työmiehen päiväpalkka, eli tässä kuvataan aikaa, jossa koko päivän työllä saa sitten yhden annoksen vehnää tai 3 koiniksia ohraa, että se kuvaa sitä ohran valintaa. Mutta sitten Herralle ei tuotu ikinä näitä ohria, kun siellä on näitä ruokauhreja ja muita, tuotiin aina parhaita vehniä Herralle sinne ja niille papeille ja siihen temppelipalvelukseen. Sinne ei ikinä tuotu ohria, vaan aina vehniä. Jotenkin se, että Herralla niin kuin, että se ei ole sitä kuvaa sitä jumalallista, vaan se on sitä ihmisen osuutta, että Jumala ei sillä ohrilla sinänsä niin kuvaa hänen ominaisuuksia, niille ei sinänsä tee mitään niillä ohrilla, ne on se ihmisen osuus. Tässä laitoin tuohon yhden ainoan kohdan, missä Vanhassa testamentissa tuodaan niin kuin uhrina ohria. Ja se on tämmöinen tilanne, hyvin erikoistilanne, jossa jos on tämmöinen mustasukkaisuusuhri, että jos mies epäilee, että hänen vaimonsa on ollut uskoton, niin silloin miehen voi kuitenkin vallata mustasukkaisuuden henki niin, että hän epäilee vaimoa, joka on saastuttanut itsensä, tai että hän epäilee vaimoa, vaikka tämä ei olekaan saastuttanut itseään. Silloin miehen on tuotava vaimonsa papin eteen ja annettava uhrina vaimonsa puolesta 10 eefa mittaa ohrajauhoja. Hän ei saa vuodattaa öljyä eikä panna suitsuketta uhrin päälle, sillä se on mustasukkaisuusuhri, muistutusuhri, joka johdattaa mieleen pahan teon. Hyvin tämmöinen erikoistilanne, mikä ei oikein osaa selittää tässäkin niin kuin, tavallaan naisen puolesta, joka sitten taas kuvaa ehkä semmoista vielä jotenkin vähempi arvoista tällä tietyssä mielessä. Ja silloin tuotiin tämmöinen ohrauhri, hyvin erikoistilanne. Mutta sitten nämä Jumalan käsissä nämä ohran mahdollisuudet, niin jotenkin se, kaikessa tässä ohrassa jotenkin tuli se, että vaikka että se, mikä on Jumalan silmissä niin kuin, ja mikä on ihmisten silmissä halpa-arvosta ja köyhää ja ei mitään, niin Jumalan käsissä se niin kuin muuttuu arvokkaaksi ja siinä tapahtuu näitä ihmeitä. Ja nämä molemmat tämmöiset ihmeet, missä ruoka, tämmöinen leipien valtava niin kuin tämä, muut, niin kuin, että niitä vaan riittää, niin ne molemmat ihmeet tapahtuu ohrille, ohraleiville. Tässä kerrotaan tämä Vanha testamentin ruokaihme, toinen kuningaskirja 4. luku. Eräs mies tuli Baal Saalisasta ja toi Jumalan miehelle uutisleipiä, 20 ohraleipää ja pahdettuja jyviä repussaansa. Silloin Elisa sanoi palvelijalle, anna ne väelle syötäväksi, mutta palvelija kysyi, kuinka minä voin tarjota siitä 100 miehelle. Hän vastasi, anna väelle syötäväksi, sillä näin sanoo Herra,
He syövät ja jää tähteeksikin. Hän pani ruoan heidän eteensä ja he syövät ruokaa ja jää tähteeksikin, niin kuin Herra oli sanonut. Tässä Elisa kun siun, tai Herra siunaa nämä 20 ohraleipää 100 miehelle, mutta ne oli ohraleipiä. Ja sitten on tämä erittäin hyvin tunnettu tilanne sitten Uudessa testamentissa, jossa Jeesus siunaa nämä pienen pojan leivät, jotka on sitten myös ohraleipiä. Tässä Johanneksen evankeliumissa kerrotaan, että on ohraleipiä. Muissa evankeliumeissa ei kerrota, mitä nämä leivät on, sanottiin vaan, että leipiä. Mutta tässä Johannes kertoo tarkemmin, että ne oli ohraleipiä. Täällä on poikainen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat miljoonille? Jeesus sanoi, että kaukaan saa aterioimaan. Ja siinä paikassa oli paljon ruovaa. Niin miehen luultaan noin 5000 laskeutuivat maahan ja Jeesus otti leivät ja kiitteillä heti istuville samoin kalostakin niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat raavitut, sanoi hän opetuslapsille, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, niin ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat ne ja täyttivät 12 vakkaa palasella, mitkä olivat 5 ohraleivästä jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Kun nyt ihmiset näkevät sen tunnustaan, joka Jeesus oli tehnyt sanoa, niin tämä on totisesti se profeetti, joka on maailmaan tullut. Tässä vielä paljon suuremmalle joukolle tätä leipää. 5 riittää 5000 miehelle, ja tuolla oli 20 leivästä 100. Mutta ne oli ne samat ohraleivät. Eli jotenkin tämmöinen heikoissa väkevä Jumalan käsissä, mitä tapahtuu, kun me annetaan se oma vajavaisuus ja omat pidättävät ohraleivät ja oma köyhyys ja oma ei mitään, niin mitä Jumala voi siinä tehdä. Tässä on jotain raamatukohtia, mitä tämän tyyppiseen teemaan liittyy. Sen tähden minä olen mielistynyt heikkouteen, pahoinpitelyihin, hätään, vainoihin, ahdistuksiin Kristuksen tähden, sillä kun olen heikko, silloin minä olen väkevä. Sillä katsokaa, veljet, omaa kutsumistanne. Ei ole monta inhimillisesti viisasta, ei monta mahtavaa, ei monta jalosukuista, vaan sen, mikä on hullutta maailmalle, sen Jumala valitsi saattaakseensa viisaat häpeän. Sen, mitä on heikkoa maailmassa, sen Jumala valitsi saattaakseensa sen, mikä väkevää on häpeään. Ja sen, mikä maailmassa on halpasukuista ja halveksittua, sen Jumala valitsi sen, joka ei mitään ole. Tehdäksensä mitättömäksi sen, joka jotakin on, ettei mikään liha voisi kerskata Jumalan edessä. Hän, joka tuomusta nostaa alhaisen, korottaa luosta köyhän, asettaaksensa hänet ruhtinasten rinnalle, hänen kansansa ruhtinasten rinnalle. Hän on runsaskätinen, hän antaa köyhille, hänen vanhurskauteensa pysyy iankaikkisesti, hänen sarvensa kohoaa kunniassa. Autoita ovat hengellisesti köyhät, sillä teidän heidän on taivasten valtakunta. Jotenkin se köyhyys, köyhyys, mikä meillä itsellä on, niin kuinka Jumalan käsissä siitä tulee valtava huono ihme sitten. Sitten vielä tämmöinen kertomus, missä ohra mainitaan ja voisi ajatella tämmöisessä samanlaisessa yhteydessä, missä valtavasta heikkoudesta, niin Jumalan käsissä tulee valtava ase. Gideonin tapaus, Gideonin tullessa, eli siis tässä ollaan menin vakoilemaan Gideon ja joku toinen, niin sinne midianilaisten leiriin ja ne kuuli siellä sitten, kun joku midianilainen mies oli nähnyt unta. Gideonin tullessa muuan mies oli kertomassa toiselle untaan. Mies sanoi, kuule, minä näin unta, pyöreä ohraleipä kieri midianilaisten leiriin. Se tuli erästä teltaa kohti ja törmäsi siihen niin, että teltta kaatui ylös alaisin ja jäi kumaan. Toinen sanoi, se ei ole mikään muu kuin israelaisen Gideonin Joaksen pojan miekka. Jumala antaa hänen käsinsä Midianin ja koko leirin. Tämä Gideonin ja se voitto, mikä tuossa sitten tuli sillä valtavan pienellä joukolla, joka Jumala oli ensin
ensin vielä supistanut niin kuin hyvin, hyvin pieneksi, että se todella se kunnia tulisi hänelle, niin, niin tässä sitten tämä midianilainenkin oli nähnyt sen niin kuin ohrareipän. Vielä tuosta, mitä Gideon aikaisemmin oli todennut itsestään ja siitä heikkoudesta. Gideon vastasi sille enkelille, joka oli hänelle ilmestynyt. Ja vastasi hänelle, että minäkö Herra, millä minä vapautan isäni Israelin. Minun sukunihan on vähäisin Manassessa ja minä olen nuori isäni perheessä. Herra sanoi hänelle, koska minä olen sinun kanssa, niin sinä voitat midianilaiset niin kuin yhden mies. Eli siitä tuli sitten tämä ohraleipä. No niin, nyt sitten tulee viimeinen. Dia, niin sitä ennen kysytään tämmöinen, kun mä en laita sitä vielä, kun mä vaan rakoneen, niin oliko se viimeinen. Eli nyt sitten kysytään, että missä Raamatun kirjassa ohra mainitaan useimman kerran? Daniel, in which book? Kerkäsitkö sä näkee? En ole mitään nähnyt, mutta... So, in which book in the Bible, barley, this ohra, barley, is mentioned the most times? Most? I don't know, maybe Ruth. Kyllä täällä tiedetty. Joo, Ruutin kirjassa ohra mainitaan useamman kerrasta. Eli katsotaan, kyllä täällä on vähän pieni kirja ja siinä ollaan niin kuin koko ajan siellä ohran leikkuun parissa ja ohraa ja ohraa. Laitoin tuohon nyt ne kaikki kohdat, missä Ruutin kirjassa tämä ohra mainitaan, niin siinä tulee nyt tuollainen nopea läpileikkaus sitten Ruutin kirjasta. Siellä niin Noomi palasi miniänsä moabilaisen Ruutin kanssa, joka tuli Moabin maasta. He saapuivat Betlehemin ohranleikkuun alussa. Ohranleikku on niin kuin ohra ensimmäinen video, joka kypsyy, eli se ei alkaa, se saa korunkausi. Vehän tulee sitten sen jälkeen. Niin Ruut poimi pellolla iltaan saakka, sitten hän pui mitä oli saanut poimituksia. Sitten tuli noin herpa, mitä noin herpa ohria. Hän pysytteli Boan palvelijattarien seurassa poimin tähkiä, kunnes ohran ja nison leikkuu oli lopussa. Onhan Boas, joka palvelijattarien kanssa oli sukulaisemme, katso hän viskaa tänä yönä ohria puimatantereella. Ja hän sanoi, anna tänne vaippa, joka on ylläsi, ja pidä sitä. Ruut piti sitä. Silloin hän mittasi siihen 6 mittaa ohria, joka ennen hänen selkäänsä. Ja hän sanoi, nämä 6 mittaa ohria hän antoi minulle sanoen, että saa mennä tyhjinkäsin anoppisi luo. Tämä Ruutin kirja on valtava, ihana kuvaus niin semmoisesta kaikenlaisesta inhimillisestä heikkoudesta, mihin niin kuin Jumalan voima tarttuu. Siinä on nainen, se on moabilainen, hän on köyhä, hän on leski, hän on oikein varsinainen kuvaus ohrasta vaatimattomuudessaan ja sitten hänen elämänsään. Että se, että hän suostuu näihin vaatimattomiin tehtäviin, että hän ei pidä halpa-arvoisena sitä ohran leikkuuta ja niitä pieniä tehtäviä, mitä siinä niin kuin on, yksittäisten ohran tähkien poimimista sieltä niiden muiden jäljestä, ja sekin on hänelle niin kuin arvokasta, niin sitä kautta sitten hän johdattuu siihen Boaksen puolisoksi ja sitä kautta Jeesuksen äidiksi ja kuningas Daavidin ja sitten myös Daavidin esi-isäksi ja pariesi-äidiksi ja sitten Jeesuksen suvuun, että semmoinen jotenkin ihana sitten, että täällä tämä ohra kulkee sitten mukaan tässä kertomuksessa, niin se on sillain jännä. Mutta
Näin. Tämä oli nyt sitten Okran kertomus.